Jos tulis bändi, tulis asiakkaita, tulis rahaa, jolla maksaisin laskut. Mut bändi ei tuu, koska rahaa ei oo. Pysyy tyhjänä baari ja taskut. Matias, älä koskaan päädy oravan pyörään, koska sieltä ei hengissä selviä pois. Älkää, minun on mentävä. Kuulin, kun kuiskasitte kyllä. Minunkin sydämeni sanoi kyllä. Mitä sun taide? Mitä on mitään oikea taidetta? Ei siinä ole mitään omaperäistä. Pelkkiä lainattuja sanontoja ja lausahduksia. Ei susta tule koskaan oikea taiteilijaa. Ylös siitä. Tätä kutsutaan tehokkaaksi katumiseksi. Me teemme tämän yhteisen hyvän vuoksi. Perse takaisin penkille! Älä ammu mua! Jarmakova. John Wells. Joo, niin mä en sanoma siitä kysytutkijosta. Mä ite kävin siellä ekan kerran viime tiistaina. Sinun on löydettävä. Löydettävä mikä? Punainen. Varppunen. En tiedä, oliko. Heidät Jumala palkitsee ihan kaikkisella elämällä. Silti yksikään teistä ei pysty laintietä noudattamaan. Sun isäs olisi ylpeä susta. Äiti. Mä arvostan oikeesti tosi paljon kaikkea, mitä sä oot tehnyt mun puolesta. Kyllä mä selvitän. Teillä oli pizza. Meillä oli kananmunaa. Jotakin me tuotiin ruumis. Ei saatana.